Lähdetään hakemaan kakkua ja pojat jatkaa vielä remppaamista. Moi moi! Palo kello on varttia vailla 10 illalla. Joo. Täällä me odotellaan, Mikala pelaa aina tota iki... ei ollutkaan se. Joku tuo roskeen, mä olin nousemaan autosta ulos. Tätä jaksoa mä en pääse ikinä läpi. Mikä jakso se on? No tää on joku... Mennään takas, katsotaan. Tää on tota... Hirveän kauan kestää, kerro nyt! No kun mun pitää mennä kattoo. Tää on... Tää alkoi tekee kaikkea muuta kuin... No niin, nyt mä en enää haluta kuulla. Kyllä. Tää on jakso 6348. Oho. Ei ylpeyden aihe. Mä oon pelannut tätä 7 vuotta. Mä en ole varmaan koskaan nähnyt näin hienosti koristeltua kakkua. Mä esittelen tän teille sitten aamulla. Nyt mä yritän pitää henkeni edestä kiinni tästä, koska sisko on kuskina. Nyt varat niitä töissyjä. Lähti äsken mitään lentoa, kun me tultiin tänne. Hei huomenta. Lämpöri kahvi muuten. Lämpöri kahvi. Presidentti. The green one. Hiljaa. Seuraavaksi meillä on testissä täällä Monsterin Black Ultra Black. Noniin. Täällä joku UK-versio. United Kingdom. Kiitos tarkennuksesta. Mä katsot, kun pitäähän sitä selostaa, että ihmiset tajuu. Nyt otat sen huikaa. Okei, haju on vähän erikoinen. 4/5. Leija ja Sindrakin on herännyt. Leija on täällä himmuteltavana. Voi että kun sä röhemme possu. Täällä valmistuu aamupala. Mä ajattelin laittaa tähän, tai laitoin tähän croissantteja, ja sitten kaikki voi täyttää oman maan mukaan. Itse asiassa juusto puuttuu vielä. Siellä on ensimmäinen jo ruokapöydässä, vaikka ei ole valmistakaan. Ja toisen. Täällä oli kakun tekijältä ihana synttärikorttikin. Paljon onnea päivän sankarille. Kattokaa, onko upea tää kakku on. Tässä on niin paljon erilaisia yksityiskohtia. Tää on ehkä hienoin kakku, niin kuin mä enää sano, mitä mä oon nähnyt. Jäätelö on tässä yksi lemppari. Pystynköhän mä kääntää tätä hyvin varovasti. Ihan supermakee. Annetaan vielä kohta arvosana, kun päästään maistaa tätä. Mikä on Sabina mielipide sun kakusta? Se on tosi hieno, jos että mä rakastan sitä. Se on ihana. Kohta annetaan vielä makutesti ja tästä on kakun tekijältä sulle vielä synttärikortti. Kiitos. Onnea päivän sankarille Sabinalla. Kiitos yhteistyöstä. Täällä mietitään, että miten me leikataan kakku. Maku tosissaan tässä on mansikka, valkosuklaa Sabinan toiveiden mukaisesti. Mä haluan tän. Mä uskon sen. Mäkin haluan sen. Nyt yritän, toi on vaan nyt pakko tuhota. Toi on niinku taideteos, mitä ei haluais avata. Laitetaanko pakastimeen? Säilytetään. Kakku, lopulta. Mm. Joo. Joo. Se menee pakkaseen, hyvä syy. Vau. Wow. No. Mm. 10/10. Ja sika hyvää. No. Kiitos. Mm. Jonkin. Piskit. Te ootte hienosti paketoin. Mäkin on. Mikki se vaan mäki on? Näytäs, näkyykö se? Ei. Siellä on vähän money. Ja sullakin on hienosti paketeltu croissantti, kiitos. Tässä ei mun lemppari suklaata. Mä mietin. Hello good stuff, toi on tosi hyvä, mä rakastan tota. Kato mun lemppari ripsa. Kiitos tosi paljon. Sitten... Ai! Sori. Tota... Sour watermelon soda. Ja maailma on täynnä ihania asioita. Sinä olet yksi niistä. Tää oli ihan sikakiva tää asia. Lilja on toinen niistä. Kiitos. Pitäisikö sun kattoa niitä sun kukkia? Oh! Siellä saattaa myös olla toinen. Saatiin tästä ihan kivan näköinen. Syötiin toi eka kerros ja laitetaan loput iltaa varten. Kapiin. Yksi Sabinan synttärilahjosta on se, että me lähdetään Linnanmäelle ja täällä on toinen lahja. Ole hyvä. Onko sinun tässä sellainen TikTok-rulla? Joo, toi on se TikTok-rulla. Oh, nämä on tosi suosittuja. Kommentoikaa alas, jos te olette testannut näitä. Sitten tämmönen face, I woof this facial mask. Joo. Onko kiva lähteä Linnanmäelle eka kerta tänä vuonna? Ideal of Sweden. Eikö tämä maksa tosi paljon? Onko se uusi? Joo. Tähän mä oon yrittänyt ostaa tämän. Mulla on melkein nyt kaikki nämä. Eye glitter. Joo. Hyvä, mä oon tarvinnut uusi brush. Nää menee kyllä heti päälle. Tässä on Glitterin uutta mallisto. Ja sit siellä on vielä uusimmat huulituotteet. Kaikkia 3 eri. Ja sit joku eyeshadow. 3 eri väriä. Thank you. Ole hyvä. Mä ostin Sabinalle tällaiset korvikset ja sitten
tällainen käsikoru. Sabinalla tulee myös kaveri mukaan lintsillä, niin pääsee käymään sitten laitteessa, missä minä en uskalla käydä. On niitä muutamia, mihin mä en tuu. Tuossa kirnu. En tuu. 50% tuu, 50% en tuu. Tää on mun eka kerta lintsillä tänä vuonna. Me laitettiin toppatakin päälle. Mitä täällä on plus 11? Ja aika hyvä aika tulla, koska vielä ei oo alkanut kesälomat, että täällä pääsee ihan rauhassa menemään noihin laitteisiin, eikä oo jäätävät jonot. Saavuttiin yhteen mun lempparilaitteista, mustekala. Ja Sabina on sen takia tuolla yksi, että se huutaa niin paljon tässä laitteessa, ettei kehtaa näyttää tuon samaa porukkaa. When I'm not with you. When I'm with you. Tultiin makkaraperunoille, siellä runsaasti mausteita tietenkin. Njom. Me oltiin joskus mun siskon kanssa tuossa laitteessa, me huudettiin äitiä siellä. Muistaaks se? Ihan hirveän aika. Sitä on kyllä monta vuotta aikaa. Mikä on ollut paras laite tähän mennessä? Mikki se? Salama. Salama? Joo. Onko näin? Mennäänkö sinne uudestaan? Onko sunkin lempparilaite ollut Kingi? Ei Kingi, kuin Salama. Oikeesti? Siis mitä ihmettä? Tämä on kyllä. Okei, selvä, mennään sinne. Pina on nyt täyttänyt 13 ja se olisi taikaan meno. Niin, on! Uskallatko sä mennä? Ei. Mitä? Se on se. Taikaan meno. Tohon käteen. Siihen käteen molemmat. Se menee tälleen. Kulje silmät, kuvitteleet, lennät. Mikaela huusi tuolla Salamassa ja sä olit kun... Apua! Onnea. No niin. Siitä voitat itselle syntää. Kua kua kua. Miksi se meni? No niin. Aika hyvä. Oi tyttäres. Satku mummo. Mene nyt sieltä. Oho, leikko. Ai! Tulee ottaa kengät siihen. Tää oli ihan pirtyä. Tule nyt! Jääkö sä jumiin sinne tunneliin? Tilattiin lohivahveli. Korvat on jäänyt jouvinkin tähän. Pinkit korvat. Keskellä kesää. Me ollaan ihan jäässä. Kallo vielä siinä vähän pomppia. Numero eipäs pomppinut. Vähän näytti olevan aika lähellä, mutta ei kumminkaan ihan tarpeeksi lähellä. Kopeas, kumpi menet aikaan? 3. Uudestaan. Moi. Moi. Tolle. Ei niin paha kuin mä olin kuvitellut. Ai ei? Ei. Ei. Ihan positiivinen yllätys. Okei. Okay. Kuitenkin joku set housus. Niin lähellä, ei. Oli äsken vuoristoradassa ja Mikalan suulle kärpäinen. Ja heti perään kun tultiin alas, joku pyysi yhteiskuva ja kysyi, onko Mikala mun äiti? Nyt ei kyllä mene yhtään hyvin. Minä laittaisin, että olette menossa. Olette ihania, kiitos. Kattokaa, miten ihanan Nalle mä sain mun seuraajalta. Tää on niin söpö, kiitos vielä. Onko sulla ollut kiva päivä? On. Meidän päivä lintsillä alkaa olla pulkassa, käytiin ostaa vielä kotiin 20 läkyä. Sabina ja Sindra menee
birthday poreammeeseen. Mun birthday, not your birthday. No. How does it feel? Haluatko vielä jotain juotavaa? Onko ollut kiva päivä, Sabbe? Mä oon ihan loppueli, joo. Todella sä oot... hyvä. Paras birthday ikinä. Täällä on tullut pimeää, te olette edelleen täällä. Joo. Viihdytte.